Mennä. Vasemmalle. Uudestaan vaan äkkiä. Lakiluuseri. Lakiluuseri, aika ohi! Tämän jälkeen kuolleet pois! Kato, osuko päähän? Osuko? Tunsikin. Ai! Ota leveyttä oikealta. Tuomari tulee. Hyvä, lähti. Ota liike oikealle. Ääntä kohti vauhdilla. Mene, Emilian siellä. Nyt mennään lujaa lähelle. Lähelle. Älä ammu vielä. Kato, Emilia säästy. Kohta olisi tärähtänyt. No niin, punainen voi tuulettaa. Neuvostoliitto vie. Seuraa laji. Hämykyrät ekarilla kenties.